Hellepäivä. Aurinko paistaa. On helle. Kylläpä aurinkoporo. Pipsalla ja Jyrillä on kumisaappaat. He aikovat hypellä kuralätäköissä. Kuralätäköt on kivoja. Voi sentään. Aurinko paistaa niin kuumasti, että lätäkkö on kuivunut. Äiti, isä, lätäköt on kuivuneet, eikä me voida hypellä niissä. Älkää huoliko. Te voitte täyttää kahluualtaan nyt, kun on näin kuuma ilma. Kiva, missä uimapuvut on? Pyykkinarulla. Menkää pukemaan ne päälle. Mennään, äiti. Pipsalla ja Jyrillä on uimapuvu. Äitipossullakin on uimapuku. Ja isäpossulla. Aurinko porottaa, joten suojataan nahka. Hössötä turhan takia. Niin, joka possu täytyy suojata. Oho. Hoho. Tule, Jyri. Ei muuta kuin pumppu käyttöön. Isäpossu täyttää kahlualtaan ilmalla. Helppo homma. Pipsa pitelee letkua ja äitipossu avaa hanan. Tuleeko sieltä vettä? Pipsa ja Jyri hyppelevät kahlualtaassa. Jäätelöä, jäätelöä, Jäätelökarri tulee. jäätelöä. Neiti Kani myy jäätelöä hellepäivinä. Äiti, isä, saadaanko Jyri ja minä jäätelöä? No jaa, tänään on kieltämättä sangen kuuma päivä. Saanko minäkin jäätelön? Jäätelö on kaikkien herkkua. Äitipossu, Pipsa ja Jyri. Heikun keikun. Voinko olla avuksi? Saisinko yhden tötterön, kiitos? Tottahan toki, Pipsa. Kiitos. Sama minulle ja yksi myös isäpossulle. Mitä Jyri pojalle saa olla? Dinosaurusko? Hässä, Jyri. Se on Jyrin vastaus joka kysymykseen. Valikoimista kyllä löytyy dinosauruksen muotoinen jäätelöpuikko. Jyri, syö jäätelösi ennen kuin se sulaa. Jyri pitää niin paljon jäätelöpuikostaan, ettei hän malttaisi syödä sitä. Kiitos, neitikani. Kiitos ja näkemiin. Jyri, syö nyt se jäätelö ennen kuin se sulaa ja putoaa maahan. Voi sentään. Jyrin dinosaurusjäätelö suli ja putosi maahan. Älä huoli, Jyri. Voit syödä isän jäätelöä. Hän kyllä ymmärtää. On niin kuuma, että isäpossu on nukahtanut. Isäpossu on uupunut. Isä virkistyy, jos roiskutetaan vettä päälle. Hyvä ajatus, Pipsa. Oi! Mikä hätänä? Punoitit huolestuttavasti. Oli pakko herättää sinut. Jaa, vai niin. Kiitos, Pipsa. Juhu, tuli lätäkkö.
lätäkköjä. Me voidaan loikata lätäkköön. Pipsa ja Jyri hakivat kumisaappaat. Pipsa ja Jyri pitävät hellepäivistä, mutta lätäköistä vielä enemmän.